Joo, tervetuloa kaikki ystävät ja vihamiehet ensimmäisen osan ruokaohjelmaan. Ja kuten otsikosta näette, että mitä tänään tehdään. Ja tähän ruokaan me tarvitsemme perunoita. Voit käyttää mitä vaan perunoita, ne on aika hyviä. Ja punajuuri, me tehdään niinku semmonen punajuuri peruna muusi. Ja sitten tässä on sei, minä käytän tällä kertaa finduksia. Tähän kävi kyllä siis hyvin myös niinku kuhaa tai hauki tai joku muu tommonen vaalea mietokala. Kapriksia en muuten laittanut ja arjokuivattua tomaattia tarvittaa, se on tämä jutun semmonen juoni. Vähän sipulia, valkosipulia valkosipulin kynttejä. Siksi lähdetään liikkeelle siitä, että laitetaan se veteen noin puoleksi tuntia. Se on suoraan pakkasesta otettu, niin se on sitten vähän helpompi käsitellä, kun se on sitten sulanut siinä jonkun aikaa. Ja tuolla laitetaan kylmän veden alle vaan, noin vaan kylmän viillisesti. Tää minä opin mummolta tämän reseptin, pikkasen on maustehässäköitä tähän mutta tässä nyt tehdään siis hummus tämän kanssa. Tähän kuuluu myös nämä arjokuivat tomaatit. Se avataan tämä paketti näin. Minä itse rakastan tosi paljon hummusta ja nyt on tässä tämän kesän aikana siihen hurahtanut taas. Ja kaveri suositteli tätä, että arjokuivattua tomaattia laittaa sinne, niin tulee piru hyvää tulee. Joo, se avataan. Tää on siis vaihtoehtoinen taas sille, että tätä vaihetta ei tarvitse tehdä, että jos siitä haluaa vähän semmoista juoksevampaa tai semmoista, ei niin semmoista tönkköä, niin tuon liemen voi säästää tai silleen laittaa liemineen päivinneen okstaa. Ja sitten siihen okstaa ei sitä tarvii laittaa suolaa niin paljon. Mutta minä nyt tein tässä vähän tämmöistä tönkömpää, niin laitetaan ne tonne tämmöiseen kippuun ja sitten mausta hässäköitä katsotaan tässä, että tässähän voi improvisoida tosi paljon, ja hyvin pienellä määrällä, tai sillä niin pienillä, ei nyt tarvii mitään ihmeellisimpiä edes, että kun tuo arjokuivattu tomaatti tuo niin paljon semmoista hyvää makua sinne ja semmoista, ja siitä saa ne öljyt kanssa, niin sinne vaan laittaa, me taisin laittaa joku 4-5 tommoista tomaattia sinne. Voisin ehkä enemmänkin laittaa kyllä, että en usko, että sitä voi olla liikaa. Ja taisin mainittakin, että öljyä tuossa saavia sitä voi kaattaa sitten tonne, niin joo, niinpä näkyykin, että me kaavasta tonne, joo. Kyllä. Joo, tosiaan. Mitäköhän lisäksi? No, ihan sama. Mennään eteenpäin. Sitten meillä on vähän sinne suolaa. Vanhaa suolaa, kun piti vähän taputella, kun se on semmonen vähän kiinteänyt. Se mitään. Sitten sinä täällä on viherpippuri ja musta pippuri tai sitten rosepippuri myös varmasti olla mainiosti. Teekkaat siinä. Sitten vähän karria. Karri on hyvä. Se on kyllä yksi lempimausteetani, että se antaa kivaa väriä ruokaa ja semmoista omanlaista semmoista makua siihen. Ja sitten otetaan tommonen sauvasekotin tai joku muu vastaava, mikä nyt on tommonen survin. Ja tässä just sarjassamme se, että tee näin miten minä sanon, vaan älä tee niin kuin minä teen, vaan mitä nyt sanottaa. Että tuossa siis kun jos olisi säästänyt sen kikhernen liemen, niin tuo olisi vähän helpompaa, tuo olisi siis yhtä helvettiä saattua semmoiseksi sileäksi, mutta tuossa hieno leikkos. No siitä tuli nyt tämmöstä aika paksua, mutta siitä tuli kyllä hyvää, ihan hyvää. Joo, kyllä, näin se on, että hyvää tuli. Mutta tosiaan sen liemen olisi voinut säästää taas silleen, että tehkää työ niin kuin minä sanoin. Joo, ja tässä nyt sitten pilkottaan perunat. Laittaa ne 4 osaan. Ne tulee sitten paljon nopeammin keittyy. Tää on semmonen aika nopea, tämmönen helppo arkiruoka. Ja tämmösiä muuseja tulee jonkun verran. No, semisti tulee tehtyä, että on kiva laittaa kaikkea niinku vaikka just punajuurta tai parsakaalia tai jotain muuta tuommoista. Pataatti on myös hyvää, mutta sitä nyt on tullut vähemmän tehtyä sillä pataatilla. Niin tosta punajuuresta tulee semmonen kiva väri siihen ja sitten semmoista niinku, no sitä punajuuresta omaa semmoista niinku hyvää makua ja onhan siinä kaikkea, tai oliko siinä rauttaa vai mitäkään kaikkea siinä nyt oli tässä punajuuressa, että se on semmoista kun
terveellistä, mutta raakanahan sitä ei voi syödä. Joo, ja sitten tuosta punajuuresta otetaan noin paskat kohdat pois. Ja näitä ei tarvi kuoria, että kun se kypsyy, niin se sitä ei niinku edes niinku tunne sitä kuorta siellä. Ja minun ymmärtääkseni siinä kuoressa on niinku just ne, vähän niinku perunassakin, niin ne on ne parhaimmat aineet siinä kuoressa, katon. Niin. Et joo, tosta just niinku noin nupit vittu ja tuossa taisi laittaa huonompia kohtia noissa, niin me niitä leikkasin. En ole siis kyllä mikään punajuuri-asiantuntijat, jos siinä on jotain semmosia vaikka pieniä reikiä, niin tarviiko niitä välttämättä nyt ottaa, mutta ne näytti vähän siltä, että siitä tuli jotain karvoja, niin leikkasin ne. Joo, ja sitten näille sama juttu. Laitan puoliksi. Nää kannattaa laittaa vielä pienempi, jos kun tää on tuommoista, noilla kestää vähän pitempää sitten muuten kypsyä, mutta niinku tommosia, ehkä semmosia niinku noin sentti-2 paksuisia suurin piirtein. Tuossa nyt katsotaan vielä vierestä käsikädessä, että noin. Jep, justiinsa noin. Joo, ja vieläpä sitten ne on, ja laitetaan kansi kiinni siitä, ja levy päälle taittiin laittaa ihan kutoselle täysille, joo. Sitten voi olla tämmöis uuni 200 tai 175. Me taisin laittaa 200. Taas se vähän ylikin mennä. 175 on myös hyvä. Ja sitten otetaan nämä fisut. Me tuossa vaihan välissä veden, kun ne on vielä vähän tommosia jäisiä, kun just vaihan veden ja tutkin niitä, että onko ne miten sulanneita, niin tolleen kun varovasti ottaa, niin ne oli joku puolisen tuntia jo siellä, niin tolleen varovasti kun repäsi sen, niin kyllä se siitä näyttää muuten vähän niinku, mikä se on, merihevoselta ihan, kun vähän tässä mietinkin, että sitä ei ikinä oikeastaan tiedä, mitä noissa kaupan niinku kaloissa oikeasti on, että varsinkin niinku, jos on semmonen mössökala, niin sitä oikeasti tiedä mitä sillä on. Joo. Ne asetellaan tonne vuokaan. Sitten laitetaan suolaa ja piippuria ihan sille reippaasti. Ja paprikamausetta laitoin, paprikajauhetta, inkiväärijauhetta. Sitä sopi laittaa myös ihan sille reippaasti ja paprikaa varsinkin. Ja nää sitten käännetään toistepäin. Sitten toistetaan tää sama homma. Me laitetaan sitten niinku tilliä sitten jälkikäteen. Tää meidän siis taisi yrittää aikaisemmin mainita, että mummolta opin tämän reseptin. Mutta nämä maustehässäkät tähän me nyt on niinku improvisoinut, kun on sitten kotona tehnyt tätä, että laittanut paprikaa ja inkivääriä ja tilliä. Joo, terveisiä Kiitollisvaaraan mummolle. Ja. Sitten ilkuttaan punasipuulia tällä kertaa. Vois vaikka keltasipuuliakin, se on ihan hyvä, tai joku kevätsipuuli voisi olla myös hyvä. Siitä revitte noin kuoret tai noin, mikä se nyt on, kerros irti, kerrokselta retten tolleen. Joo, no sipuulin leikkaamisessa nyt ei oo mitään sen kummosempaa, että tehdään semmoista, ei tarvii mitään kovin hienoa silppua edes tehdä, että no kylläpäs nyt on, kun pitää näyttää tämäkin välivaihe näinkin tarkasti. Kaikki muut on silleen tosi nopeasti. No itse asiassa kaikki ne vitu perunat ja punajuuretkin, niissä meni kyllä pitkään kyllä, mutta ja tossakin joo, toi lähtee just tulla, että se ei mennyt lähtees, joo. Siitä mäkin säästän. No, eipä siinä mitään. Noin, hyvä. Joo, siinä on vielä jotain röppettä. Noniin. Joo, ja siitä aika lailla samaa, että laittaa niinku tolleen puoliksi ensiksi. Tässä nyt. Joo, no niin, kuvakulma vaihtuu. Joo, puoliksi eka laitettiin ja sitten laitetaan tuolla niinku vähän tolleen viistoon, että
tommosia ei tarvi mitään kovin ihmeellisiä. Saa jää aika isoskin palasiksi, että tolleen vaan tommosia rustikkisia vai mitä ne nyt on. Tolleen ristiin ja rastiin, niin hyvä tulla. Hyvä tulee. Joo, sitten ne tosiaan laitetaan tonne kalan sekkaan. Antaa semmoista kivaa makua ja semmoista kivaa väriä. Sitten valkosipulille aika lailla sama homma, että ne tulee revittään toi kuori tästä helvettiin ja pieneksi palasiksi. Tai nyt pieneksi, voi jättää tommosia aika chunkeiksi palasiksi. Vähän veistä tulee näyttää väkivallaisesti ja sinne kalojen perään. Ja sitten tässä on tämä jutun juonit. Arkokuvattu tomaatti. Joo, tämä minä opin just mummolta, että ne laittaa tonne ja sitten sitä saapi sen öljyn kanssa, kun tuo on niin vähän rasvainen, niin sinne ei tarvii sitten niinku mitään muuta oikeastaan, mitään voit jotain muuta öljyä laittaa. Että laittaa vaan tuon koko purkin. Tuohon käypi myös semmonen niinku vielä paremmin jopa semmonen valmiiksi suikaloitu arkokuutotomaatti, mutta tuo on oikein hyvä noin kokonaiset. Siitä tulee kivaa semmoista purutuntumaa enemmän ja joo, siitäpä. Ja siitä ne öljyt kaikki vaan. Taisi olla basilikalla maustettu toi. Niin siitä saa pistää basilikaa myös sitten tommoista yrttisyyttä. Tuonne sopisi myös hyvin myös niinku muutkin yrtit. Sille mausteiden kanssa voi kyllä niinku ihan improvisoida, että se on niin mieto toi se. Ja sitten se laitetaan uuniin ja mitäköhän mä sanoisin, puolisen tuntia. Joo, puolisen tuntia, että tuossa tasan jälkeen taittiin katella. Ja siellähän ne perunat ja punayrät kypsyy. Tää on kiehumassa, että ja sitten me olin kaatanut veren pois, no ehkä keitti joku 20 minuuttia. Tai vähän reilu. Me käytän kauramaitoa tässä muusiin. Voi käyttää vaikka jotain punaista maitoa tai soijamaitoa tai mitä nyt haluaa. Me vähän mikrotin sitä käden lämpöiseksi ja lähdettiin tulleen pienellä määrällä liikkeelle. Sitten on tommonen survin, millä me rupesin niitä pieksemään. Se punajuuri on semmonen, että se, vaikka se olisikin kypsä, niin se on semmoista aika tönkköä tai semmoista kovaa vielä. Niin siihen vaan niinku pitää käyttää vaan paljon voimaa, niin se sitten siitä muussantuu. Meni tossa varmaan joku 5 minuuttia, kun mä sain tosta semmoista aika melko silleen, että kyllä sinne jää semmosia punajuuren semmosia niinku klimppejä, mutta eipä se haittaa, no ihan hauskoja siellä. Sitten laitettiin suolaa ja sitten keijua, sitä saapi olla ihan reilusti. Voi olisi kyllä tosi hyvä myös tähän. Joo, tolleen aika reippaasti saapi ja laitettiin makuu. Se oli ihan jees. Tää tosi jees. Sitten kala oli ollut joku puolisen tuntia ja arvokuutet tomaatit. Se otettiin pois uunista. Oi. Kyllä näyttää. No tässä palautuksessa vähän ei saa mitään selvää, mutta kyllä se on hyvä. Niin arvokuvuttuun tomaatti tulee semmonen paahtunut, semmonen pinta ja tosta muusistakin tuli kyllä aika ihanan väristä tommoista punaista ja tommoista. Ja siinä on valmis hummus. Sitä laittaa vähän kylkeä siihen, niin saa vähän lisää proteiinia siihen. No ihan reippaasti saapi olla. Sitten mennään kalan ja tomaatin kimppuun. Ottaa siitä semmonen pyrstöpala vaikka nyt ensi alkuun. Niin joo, pitää vähän harjoitella tätä videoiden tekemistä nyt pikkasen, kun tää huomaa kyllä, että on ensimmäinen. Tää on aika jäistä tämä touhu ja ehkä ottimetkin, kun tuo oli tosi vaikea saada saatanan kalaa tuolta. Teepä se mitään. Siitä vähän tomaattia kanssa siihen kylkiäiseksi, niin se on. Kyllä elämä hymyilee taas. Joo, kiitoksia kun katsoitte tänne asti. Varoituksen sanoa, että minä nyt varmaan tässä matkinut ihan kaikkia ruoanlaitteja videoita, mutta sinne kommenttiosioon voi laittaa niitä vihaviestejä ja tappouhkauksia. Ja kyllä näitä, jos jotain positiivista sanottavaa, niin se on ihan tervetullutta. Olen kiitollinen siitä, jos joku tästä tykkää.
Joo, sitten vähän persilialla vähän koristeltiin ja siitä sopi aika kivaan säväyksin myös siihen annokseen ja eipä siinä mitään. Katellaan ensi kerralla. Suunnitelmissa olisi ehkä tehdä joku helppo, jälleen kerran joku helppo kotiruoka. Katsotaan, ehkä joku kastike tai vastaava. Tuolla mennään orava tuolla ulkona. Luonto on ihmeellinen. Mutta kiitoksia ja anteeksi ja näkemiin.